Mitä varten olen syntynyt? Mitä varten herään huomen aamulla? Mikä on elämäni tarkoitus? Jokainen meistä on miettinyt näitä kysymyksiä joskus elämänsä aikana. Jumala teki meidät kaikki suurentaakseen hänen omaa mahtavuuttaan. Hän laittoi luomistyössä oman hyvyytensä, totuutensa ja viisautensa näytille. Jokainen ihminen on luotu palvomaan ja rakastamaan, kirkastamaan, luottamaan ja nauttimaan Jumalasta, meidän luojastamme. Jumala loi meidät iloon ja tyydytykseen hänessä itsessään. Ja kuitenkin, kun katselemme omaa elämäämme, perheitämme, naapurustoamme, kaupunkiamme, maatamme, yhteisöämme ja koko maailmaa, huomaamme, että joku on pahasti pielessä tässä Jumalan luomassa maailmassa. Jos minä tulisin sinun eteesi sanoen, katso miten hyvä minä olen, sinä ajattelisit, että mikäköhän tuokin itseään täynnä oleva idiootti tuossa on. Mutta juuri näin meillä kaikilla on taipumus toimia. Ja tämä on suurta Jumalan pilkkaa, kapinointia ja epäjumalan palvelusta. Meidät on luotu näyttämään, kuinka hyvä Jumala on, ja näin kirkastamaan ja heijastamaan hänen hyvyyttään, rakkauttaan, pyhyyttään ja onnellisuuttaan. Mutta ongelmamme on, että ensimmäisen ihmisen syntiinlankeamuksen jälkeen meistä jokainen palvoo epäjumalia, luotuja olioita eikä luojaa. Epäjumalamme ovat niitä asioita, joita pidämme tärkeimpinä elämissämme. Tärkeämpinä kuin Jumala. Raha, valta, maine, työ, perhe, lapset, aviopuoliso, seksi. Mikä tahansa asia voi olla epäjumala, vaikka hyväkin asia. Ongelma on se, että se on ottanut Jumalan paikan. Ja tämä on äärettömän loukkaavaa Jumalaa kohtaan. Koska Jumala on hyvä ja pyhä ja oikeudenmukainen, hän ei voi sietää syntiä tai synnin tekijää. Kapinointi ja epäjumalan palvelus ovat synnin perusolemusta, jotka lähtevät ihmisen ylpeästä sydämestä. Kuvittelemme kyllä pärjäävämme yksin ja vähät välitämme Jumalasta. Luoja on kuitenkin oikeudenmukainen rangaistessaan tällaista ihmistä, meistä jokaista, iankaikkisella helvetin tuomiolla. Mutta Jumalan hyvä suunnitelma vapauttaa tämä synnin alle vaipunut maailma on alkanut jo ennen maailman perustamista. Hän lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen maailmaan 2000 vuotta sitten. Kristus eli täydellisen elämän ihmisenä ja kuollessaan hän otti Jumalan vihan itsensä päälle. Tämä kirous, joka kuului kapinoivalle ihmiselle. Hän Kristus lepytti Jumalan vihan niiden puolesta, jotka luottavat häneen. Kristus nousi myös kuolleista eloon, on koko maailman kaikkeuden Herra ja valtias ja tulee vielä takaisin tuomitsemaan koko maailman ja käskee nyt kaikkia ihmisiä kaikkialla maailmassa, täällä Suomessakin, tekemään parannuksen, kääntymään pois epäjumalan palveluksesta ainoan elävän Jumalan luo ja luottamaan oman elämänsä Kristuksen haltuun. Ne, jotka kääntyvät hänen puoleensa yksin uskon kautta, saavat syntinsä anteeksi. Heidät julistetaan täysin syyttömiksi Jumalan edessä Kristuksen vaihtokaupan ansiosta. Kristus on ottanut meidän kaiken likamme, syntimme, epäjumalan palveluksemme, pilkkauksemme omalle kontilleen, ja meidän hyväksi luetaan hänen täydellisyytensä, viisautensa, vanhurskautensa ja hyvyytensä. Näin Jumala ottaa sen, mikä on rikki, ja tekee uudeksi ihmiseksi. Tämä vapautuksen kertomus on oikeudenmukaisen ja rakastavan Jumalan suunnitelma, kuinka hän kutsuu kadoksissa olevia kapinallisia luotujaan takaisin yhteyteensä. Hän on kirjoittanut tätä käsittämättömän hienoa ja mahtavaa kertomusta omasta itsestään, hänen hyvyydestään
ja pyhyydestään, oikeudenmukaisuudestaan ja armollisuudesta ja rakkaudesta jo ennen maailman alkua. Sinä liittäydyt mukaan tähän Jumalan pelastuskertomukseen laittamalla kaikki pelimerkkisi Kristuksen työhön ristillä. Löydät suurimman ilon ja tyydyttyneisyyden hänessä elämän vaikeillakin hetkillä. Ja näin hänen suuruutensa ja hyvyytensä heijastuu ja kirkastuu sinussa, kun hän vie sen työn päätökseen, jonka hän on alkanut pelastamissaan ihmisissä, viedessään omat lapsensa Isän luo uudessa täydellisen harmonian suhteessa. Jos sinä tunnet tässä kertomuksessa jotain, jota olet aina kaivannut, Jumala tekee jo työtään sinussa. Käänny omista epäjumalistasi pois elävän Jumalan puoleen. Epäjumalat eivät lopulta auta sinua. Ne vievät kadotukseen viimeisellä tuomiolla. Mutta hyvät uutiset evankeliumi on, että Kristus Jeesus on tullut pelastamaan syntisiä ihmisiä, meitä, ja tuomaan takaisin Jumalan luo iankaikkiseen elämään.